Tervetuloa Mighty pari. Studion tuliasemissa tänään taistelee pari Villeet Ville. Ville. Morjesta Ville. Morjesta Ville. Pöydän toisella puolella taisteluviiksien esitaistelija kapteeni Aku Saarelainen. Tervetuloa Mighty Filan podcastin pariin. Terve ja kiitos. Mukava olla taas täällä. Joo, hienoa, Minkä... että olet täällä. Voitko heti alkuun kertoa, että mitä viiksirintamalle kuuluu tällä hetkellä? No tämä meidän jakso nyt on ehkä kuvattu ja nauhoitettu kaksi viikkoa liian myöhään, että silloin olisi ollut mahtavat, mahtavat kalapuikot niin kuin päättynyttä kesälomaa muistuttamassa, mutta nyt, nyt viiksirintamalla ollaan tämmöisessä 15-vuotias Suzuki PV-virittäjätasolla valitettavasti. Hyvä se on näinkin. Joo, kovasti me yritettiin, kun ruvettiin tuota jaksoa juonimaan, niin kovasti yritettiin saada mahdutettua se vielä siten, että oltaisiin saatu sun pensselitkin vielä mahtumaan tänne studioon, mutta valitettavasti nyt kääntyy näin. täytyy ensi kesälle buukata jaksoja valmiiksi, Niinpä. että nauttia niistä. Ennen kuin mä viiksi aiheesta irti, niin mitkä on, semmoista, mikä on niinku, sulle, niinku, niinku onko se semmoista jenkkimallia, semmoista niinku, tosi niinku kaposta tuohon vai, vai, onko sulla semmoista esikuvaa, kellä on niinku hyvät semmoiset, niinku, puhutaan niinku taisteluviiksistä? No taisteluviiksistä, jos puhutaan, niin se jenkkimalli on ehkä se gold standard. Että jos, jos olette katsonut tämmöisen leffan, kun onko se The Kill Team – ja siinä on toi sama jätkä, onko se Alexander Skarsgård, mikä näytteli Generation Killissä Jaa. sitä ryhmänjohtajaa. Niin silloin koko leffa on semmoiset oikein niin pahojen puolella olevat viikset. Että se, et se, se on ehkä se okay. semmoinen perustaso. Okay. Ja sit sä voit varjoida sitä, että jos on toi, toi Better Call Saul tuttu sarja, Jaa. niin siinä on se meksikolainen rosmo. <laughs> Niin, niin, se, on, se on kanssa niin kuin se toinen hyvä variantti, okay. mutta se ei ehkä mene ihan niin kuin sen kevyen palveluspuvun kanssa enää yksin sellaiset. <coughs> Alkaa menee mauttoman puolelle. <coughs> tota, joo, hei me ollaan sun kanssa jossain vaiheessa ääniteltykin, mutta otetaan vielä kuitenkin tähän väliin, että mikä mies, mikä siivousalue? Joo, saarelaisen aku, silloin viimeksi kun ääniteltiin, niin mä olin silloin harmaa puku päällä ja kapteeni aku saarlaisena, mutta tänään on ihan vaan tämmöisenä akusetänä, eli en ole nyt virkatehtävissä, virkatehtävissä tämän aiheen parissa. Ja oikeastaan mitä kuuluu sitten viime kerran jälkeen, niin silloinhan mä olin juuri tuolta yleisesikunta-upseerikurssille hakeutuva aluetoimiston työkuhunuri siellä, mutta nyt mä oon ihan yökurssin opiskelija Just niin. tällä hetkellä. Ei muita isompia uutisia. sitä opiskelijaelämää vielä toisin sanoen. <laughs> Joo. Jes, eli hei, päivän epistolallahan meillä on tänään höpötellä vähän noista meidän uusista tulevista rynkelipyssyistä ja kaikesta siihen liittyvästä. Mutta ennen kuin siirrytään näihin uusiin pyssyköihin, niin sanopas jotain hyvää meidän vanhoista 6.2. tai 9.5. Paljonko Jos... meillä on aikaa tässä? <laughs> Ihan niin Just paljon. niin paljon kuin haluat käyttää. <laughs> Ni, niissähän on siis paljonkin hyvää ja, ja tota, ehkä tässä on vähän semmoinen niin kuin pieni Tukholma-syndrooma kaikilla, ketkä on intin käynyt. RK62-aikana, että et mä, mä muistelin tossa sitä, että mä oon joskus peruskoulutuskaudella, eli alokasjaksoksen nykyään on, niin hiihtomarissa siellä kaatunut sillä lailla, että pyssyleensi piipoilla ojaan ja minä sen perässä ja pää perään sille, että mulla jäi poskeen se, se tota puhdistusvälinen luukun kannen kuva aika moneksi päiväksi. Et, et, se ei ole välttämättä mahdollista arskalla, koska niin se on niin ainakaan niissä teleperäisissä sitä luukkua siellä takana. Mutta sitten sit mikä niin RK on oikeasti tosi makeeta, niin mun mielestä siinä on tosi hyvät rautatähtäimet. Että se soveltuu rataammuntaan, etenkin se 95, niin, niin paremmin kuin tosi moni muu palveluskiväri, ainakaan niin suoraan pakasta vedettynä. Ja, ja tuossa Esimerkiksi silloin 2016, kun olin siellä Malissa ekaa reissua tuolla Euroopan unionin koulutusoperaatiossa, niin me järjestettiin sellaiset ampumakisat siinä kämpen kesken. Ja sitten kaikki muut totta kai, niin jotain aukia ja kiikaria ja punaapistettä ja kauheat härvelit. Mä vedin 95 raudoilla ja voitin se homma niin 10 prosentin eroilla kakkoseksi tulleeseen. Että et ne, et ne raudat on vaan tosi hyvät niissä aseissa, mutta ehkä se muuten on vähän semmoinen aikansa tuote. Mm. Joo, ja siis kun puhutaan näistä uusista rynnäkkivääreistä, ja siis tähän on niin kuin, että joo, uudet hävittäjät, jotain uusia laivoja, joo, mutta kun tähän niin kuin meidän maanpuolustamisen identiteetin kannalta, niin kuin siis, siis niin kuin profiloituu vahvasti mm. niin kuin. RKH. Kyllä. Niin, no, ikoninen tuote. Niin, se on niin ikoninen tuote. Että se, on niinku, se on mun mielestä niinku melkein vähän vaarallista tässä projektissa. <tos> <tos> niin, sitä pääsee ehkä useampi käpistelemään kuin sitä F-35-ta. <coughs> <coughs> Se voi olla. Se, voi, se on jopa toivottavaa. Et siis kyllä varmaan, jos sä kysyt joltain Petteri Kantolalta, että, että mit, mitä muistoja liittyy Hawkiin, niin sillä tulee semmoinen sinivalkoinen kyynel silmäpieleen, kun se alkaa muistella. Että, että samanlaisia tunteita niihin vanhaan rautaan liittyy. Mutta se on ihan totta, että se, että se RK on semmoinen, että ne, että ne tunteet pystyy jakamaan niin kuin aika moneen sukupolven ajan. Ja, ja, ja kaikki, jotka on Intin käynyt. Joo, nimenomaan. Se on juuri näin, ja ehkä siitä päästäänkin vähän siihen kysymykseen, että miksi me oikeastaan ollaan vaihtamassa rynkkyä? No, mä, mä, en tiedä, onko siihen niinku virallista syytä, että se, et se lukisi jossain dokumentissa, että koska X, Z, niin pitää ostaa uusia pyssyjä, vaan tota, mä, tämä oma rajallinen ymmärrys, mikä tästä aiheesta on, sanoin jo tässä vaiheessa, että mä en ole niin millään lailla siinä rynnäkykiväärin tai, tai, tässä niin arskojen ostamisprojektissa mukana, en, en tiedä siitä mitään muuta, mitä olen lehdessä lukenut, että nämä on tämmöistä vähän niin kuin valistunutta mutuilua nämä asiat, mitä tästä heitän. Mutta se, mitä on ymmärtänyt, miksi, miksi tota me ei voida olla RKilla somottaa niin kuin maailman tappiin asti, niin jokaisella, jokaisella mekaanisella laitteella on joku tämmöinen tietty palvelusikä. Että ne, ne vaan niin kuin alkaa kulua ja mennä rikki ja mennä vanhaksi jossain vaiheessa. Että et jotain pitää ostaa tilalle ja sitten siihen rynnäkkökiväärin nykyiseen ampumatarvikkeeseen, eli tämä 762 x niin siihen liittyy semmoista, että juuri kukaan muu ei käytä sitä, eikä, eikä näinkään, näin ole myöskään niin valmista sitä, että me, ei, me ei, saada sitä kuulaa siihen ihan hirveästi mistään. Ja sitten jos tähän erityistilaus, niin se, on, se hintalappu on aika korkea. Että nämä on, nämä on todennäköisesti tämmöisiä ensisijaisia syitä siihen, miksi sitä RK-ta vaihdetaan, että että noita muita järjestelmiä, niin se vaihtohan vähän niin kuin se, uudet on niin paljon parempia. Että joku F-35 on ihan sairaan paljon parempi kuin Hornetti. Mutta noissa rynnäkkökiväreissä ei ole samanlaista niin hyppäystä tapahtunut. Että nyt, että nyt jos joku keksisi niin laaserpyssyn, niin sitten me olisi pakko ostaa laaserpyssyt, että me pärjätään. Mutta mitään semmoista tässä ei ole niin kuin, tapahtunut. Joo. Painoahan niillä taitaa olla aika paljon vähemmän tänä päivänä. Ehkä Kaikkeen kaikkien lisäkilkkeiden kiinnittäminen on kenties hieman helpompaa. Toki siihenkin toi mm. 62M-projekti, tai mikähän se virallisen, virallinen nimisen projektin olikaan, niin tota, sehän nyt sitä aika tehokkaasti taklastus just tämän, uutisen kynnyksellä oikeastaan. Ja ainakin henkilökohtaisesti mä olen vähän yllättynyt siinä kohtaa, kun uutisoitiin tästä, että Suomi on nyt päivittämässä omaa, omaa asearsenaalia ja tulee uudet palveluskiväärit, niin mä olin snadisti yllättynyt just sen takia, että kun toi 62 Päivitysprojekti oli just saatu maaliin ja ihan niinku hyvännäköiset soivat pelit siitä oli tullut pihalle. Niin. Mm. Joo, se oli vähän sellainen, että kun, kun sitä arvottiin, joskus siitä tuli jotain huhuja. Niin sit kun se oli aika helposti perusteltavissa, että miksi ihmeessä tuota, nyt vaihdettaisiin vaikka johonkin arskaan, kun on just uudist tai vasta julkistettu, että uudistetaan tuota, RK. -t. Mutta tuota, tutkimattomat ovat firman Niin, tietä. niin. <coughs> No siihen ehkä liittyy. Siis tota, sellaisia juttuja, että, että jos ajatellaan, että se meidän puolustusvoimien sodanajan vahvuus on niin 280 000, se taitaa olla se tuoreen, tuoreen Wikipediasta löytyvä luku siihen. Ja se, se, tarkoittaa aika lailla yksi yhteen sitä, että meillä pitää olla vuoren sisässä ainakin se 280 000 rynkkyä, ehkä mielellään niin on muutama ylimääräinen. Ja mä en tiedä lukuja, mutta mä en usko, et ihan koko sitä lautta on päivitetty niihin modiversioihin, mm. vaan vaan joku, joku tietty pienempi määrä. Ja sitten kun tuo uusi projekti tulee, niin en ole siitäkään varma, että ostetaanko ihan niinku kaikkea 300 000 niitä uusia kivääreitä, Vai onko se lopullinen sitten joku sellainen miksi, että et, et noilla ikään kuin taistelevilla joukoilla on uudet ja hienot pyssyt. Ja sitten jos sä oot, oot joku tota perkki, juuri vaikka, Jokaisenkin tarvitsee aseen, niin, niin sille ei välttämättä olisi niin sitä arskaa optiikalla ja kaikilla maailman himmeleillä, vaan ehkä se putkiperä. En, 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 tiedä. Niin Joku, tota, joka tietää, niin voi siellä niin kuin kirjoilla taas se selittää tämmöistä höpöhöpöä tuolla, mutta näin mä niin kuin arvailisin. No kun näin, näin, mä oon jostain lukenut, en löytänyt sitä artikkelia tähän, mutta että, että RK jäisi vielä, ainakin jo, tai siis vanhat RK jäisi pyörimään johonkin nurkkiin juurikin tätä varten. Niin, näinhän se taitaa käytännössä kaiken, kaiken meidän puolustuskaluston kanssa mennä. Että niin. On tuossa aika monen kirjavaa varustetta, niin kuin muiltakin osin havaittavissa, jos ruvetaan niin, oikein mietin, noita perkkiä varastoja tonkimaan, mm. niin sieltä löytyy ties <svastava> ja mitä, mitä kukaan niin, meistäkään se... ei ole koskaan välttämättä nähnyt. PV on kuitenkin sellainen varaluistimen <svastava> varaluistin firma, niin minua kiinnostaa, mitä sieltä nyt lopullisesti heitetään Haneen, että saadaan niinku RK jotenkin silleen niinku NS -niinku syvään varastoon? Et mitähän siellä on niinku jostain kaukaa kaukaa vuosikymmeniä mm. takaa? No siitä on kuule, melkein tekisi sanoa, että meillä on ihan oikeasti nyt suomalaiset rynkyt jotakunkin kaikille, koska siis toi ja vahvuus vahvuushan oli silloin 90-luvun alussa vielä joku pitkästi yli 500 000, ja silloinkin on niinku jotain torrakoita ollut kaikille, mm. ja silloinhan me ostettiin Itä-Saksasta niitä ihan niinku rehellisiä kalasnikoveja. Joo. Ja sitten tota, yksi, kaksi yllättäen, niin, niin, ikuinen rauha palasi Eurooppaan ja pienennettiin asevoimien vahvuutta ja sitten niitä vettiin sulattoon. Ja tästä on tämmöinen niinku tarina kertoo, että et, et kun ne tuli ne Itä-Saksan rynkyt Suomeen, niin ne oli kauhean niin niinku Dederon neukku varastorasvassa, varmaan kosmolainia. Ja sitten sit niinku että työ, työkkäristä palkattiin jotain ukkoja hinkkaamaan ne rasvat niistä asesta pois. Kahden vuoden projekti, että se kaksi vuotta vaan niin viisi päivää viikossa niin <lopituloksi> hinkaat semmoista tosi tahmaita rasvaa rynkyistä pois. Sitten kun saatiin projekti puikkariin, niin okei, nyt pienennetään vahvut, että nämä menee pataan sitten kaikki. Niin. Sitten tosi kiva. Mutta, mutta, pit, pitkä alustus, mutta siis ymmärrykseni on se, että, että jos mennään vaikka sinne varastoihin, aivan niin kuin perukoille, niin kyllä siellä suomalainen pyssy no. on joka jätkälle. Koska niitä on ollut aikaisemmin niin paljon enemmän, mutta siellä on mennyt on sitä kiinalaista ja itä-saksalaista. Mutta mut sitten, että on, onko ne niin kuin tosi hyviä ne ihan niin kuin viimeiset, niin, niin, niin ei, ei välttämättä. Kyllä mä veikkaan, että tuota, Hei, miten tärkeää sulle ampumaharjoittelu on sille ammatillisessa mielessä? Ammatillisessa mielessä niin se on semmoista laskevaa käyrää. Eli, eli tota silloin kun työt alkoi, niin se oli hyvinkin tärkeää, koska mä koulutin silloin varusmiehille perusammuntoja. Ja, ja mun piti totta kai itse osata ampua, että mä saan sitten kouluttaa sitä. Ja sitten kun on tullut tota ikää ja myöhän pitänyt tehdä lisää reikiä, niin se ammunnan kouluttaminen on jäänyt sitten vähemmälle. Että mä Ny nykyisissä töissä niin varmaan pärjäisin tosi hyvin ilman, että osaisin ampua juuri ollenkaan, koska se on sitä tietokoneenäppäilyä ja nuolien piirtelyä karttoihin. Mutta ehkä se fokus on siinä siirtynyt enemmän siihen harrastuspuoleen ja sitten sit kuitenkin niinku ymmärtää jotain sitä aiheesta, että jos pitää ottaa kantaa johonkin, että tarvitaanko se nyt niinku 50 metriä vai saa 50 metriä ampumaratoja, niin pystyy vastaamaan tämmöiseen kysymykseen. Niin. niin, että jos jotkut urpot vaikka kutsuakin podcastiin keskustelemaan aiheesta. Niin, kyllä. kyllä. Mutta okei, okay, että, että tota, ampumaharjoittelu on sulle kuitenkin ihan niin kuin hauskaa ja tärkeää, mutta se on enemmän niin kuin sitten hupia ja, ja semmoista toisenlaista ajanvietettä. Joo, kyllä se ainakin niin kuin nykyisessä tehtävässä oppilasupseerina niin hupia on ja sitten todennäköisesti myös siinä seuraavassa, että vaikea nähdä tällä urapolulla, jonka olen valinnut, että mulla tulisi sellaista tehtävää, missä olisi niinku hirmo tärkeää, että mä saan itse ampua. Että et sitten jos joku niinku tai joutuu vaikka taistelussa tarttuu itse pyssyyn ja lähtee ammuskelemaan, niin sitten sille menee varmaan aika huonosti sillä joukolla sitten jo muutenkin. Jep. No tota, missä me mennään tällä hetkellä ton uuden rynkkyprojektin kanssa? No mä just sitä itse asiassa ennen tänne tuloa niin hätäpäissäni niin metrossa googlettelin ja, ja lähteenä mulla oli tämmöinen Xstä tuttu blokkari kuin Corporal Frisk, joka on yes. tosi hyvin seurannut. Ja se, hän tietää niin kuin minua paremmin, missä mennään, mutta mut tälleen karkeasti, niin äh, puolustusvoimille on Sakolta tilattu semmoisia testikappaleita niistä aseista erilaisia. Ja, jos, niitä nyt varmaan niin kuin testataan. Että meillä ei ole mitään semmoista niinku kymmenien tuhansien tai satojen tuhansien asetta lauttaa tietääkseni vielä tilattu, vaan nyt vielä niinku katsotaan, että siellä on erilaisia piipunpituuksia ja, ja katsotaan sitten, että mikä soveltuisi mihinkin käyttöön ja ehkä niinku mietitään sitä, että minkälainen se konfiguraatio sitten lopulta on, mitä halutaan. Et se on ymmärrykseni siitä, että missä, missä sinne pv praktissa mennään tällä hetkellä. Ruotsi on vähän pitemmällä tietääkseni. Eli siis toi, sehän on niinku tämmöinen jonkunnäköinen yhteisaloite Ruotsin puolustusvoimeen ja sitten meidän puolustusvoimeen välillä se uuden kiväärin nostaminen, että niille on toimitettu niitä aika paljon enemmänkin ja ne on sitten ilmeisesti jotain päätöksiä tehnyt jo sitä kaliberistä, että tämmöinen sitten tulee. Joo, joo, sieltä on nähtykin just Twitterissä hmm. tai Xssä, niin on, on näkynyt jonkun verran matskua just nimenomaan sieltä Ruotsin puolelta ja nimenomaan aikamoisista eroista muun muassa just piipunpituuksissa, että siellä joo. on aika semmoista niinku Aika tynkää oli niin, Aika kompaktia. Joo, Jep. Joo. Tämmöinen personal defense weapon tyyppinen mm. oli vissiin. Sun muuta se on ja... tosi nätti käsitellä. Mulla on itsellä yksi kymppikolmonen, eli, eli siis piipun pituus 10,3 tuumaa. sehän on joku helppo laskutoimitus, varmaan 26 senttiä. Mutta se, mut se, on, se on tosi nätti käsitellä sellainen mm. ase. Ja sitten totta kai sinne se ballistinen suorituskyky on niinku heikompi kuin pitemmissä arskan, arskan pituudet ilmoitetaan tuumissa käytännössä aina. Ja siis tota toi 14 puokki on se M4-mitta, mikä on aika yleinen tämmöinen niinku karbiini niin sanotusti. Mm. Ja sitten noin täysmittaiset kiväärit on niinku 18 tai 20 tuumasia. Että se, et se kolmonen, niin se on oikeasti pienempi, mutta se ei ole silti esimerkiksi yhtä pieni kuin MP5. Niin. Mm. Niin, niin tota, nätti käsitellä, mutta suorituskykyeroa on. Eli Eli esimerkiksi mitä tota, jenkit käyttää sitä ampumatarviketta, mikä on panssaria läpäisevä, että, se, että, siinä luodissa on semmoinen niinku teräs ydin, mikä läpäisee suojaliiviä, niin sillä, että ammutaanko se niinku M4 vai sitten kymppikolmosesta vai, vai sitten täysmittaista kivääristä, niin sillä on merkittävä ero, että miltä matkalta se läpäisee sen liivin. Ja siis totta kai niinku kiväärillä läpäisee kauempaa. Mm, just niin. No miten nyt sen enempää asiasta ehkä tietämättä tai niin kuin nimenomaan olematta osallinen tähän projektiin, niin onko sinulla mitään veikkausta siitä, että millainen konfiguraatio Suomella tulee tuohon tulemaan? Tuleeko meillä useampaa piipun mittaa, useampaa kaliiperiä? Mitä ajatuksia? Jaa. En, en, en osaa sanoa, että olisi veikkausta tästä mm. asiasta, koska, koska on varmaan joku sellainen, että näin minä tekisin, jos saisin päättää. Niin. Mutta mut sitten siinä on tot, totta kai paljon semmoista, mitä mä en tiedä. Eli, eli siihen niinku logistiikkaan ja isompiin asioihin liittyviä juttuja. että On, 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 on semmoisia niinku asioita, mitkä ei mulla, mulla käytössä päätöksentekoon tai, tai tähän niinku valistuneen arvailuun. Niin sen takia voi olla, että ne siellä ketkä näistä asioista päättää, niin päätyy vähän, vähän itseltä has, hassulta tuntuvaan ratkaisuun. Mutta tota. Va va vaikea sanoa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Noniin. Haluatteko pohdiskella sitä, että miten tuota, jos on yhteisprojekti Suomen ja Ruotsin välillä, niin miten ruotsalaiset tila tietää jo, mitä ne tilaa ja niillä on kuvia ja Suomessa pohdiskellaan vielä. En siis sano tätä niinku yhtään vittuille mihinkään, mm. niinku, missä Ylöjärvellä niitä ammuskellaan tai jossakin, mutta tuota, jotenkin hassua siis mun mielestä. Joo, siis Su Suomellahan on perinteet siitä ja ennen kaikkea puolustusvoimilla, että me ollaan tosi tarkanmarkan miehiä. Et esimerkiksi siinä F35-projektissa niin, niin, kaikkien valmistajien edustajat on kehonut, että tämä on aivan sairaan hyvin hoidettu yeah. kilpailutus ja aivan viimeisimmän päälle. Niin uskon, että siinä on osatekijänä se, että, että, ne, ketkä tota, sitä projektia siellä vetää, kun ne tietää, että on, se on oikeasti kallis rahallisesti, ja sitten siinä on se kulttuurillinen asia, mitä alussa sivuuttiin, että nyt, nyt korvataan RK, niin se pitää saada maaliin Mitten kunnolla. Putkeen. Ja, ja, ja tota, kun sitä nyt heti ei tarvitse tehdä, että meillä niillä rynkyillä kuitenkin ampuu vielä niin kuin jonkun aikaa, niin ehkä ne käyttää omaa aikansa ja hoitaa se niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Kun taas sitten Ruotsilla oma tuntuma että niillä on vähän semmoista, semmoista historiaa, että ostetaan toi ja noita kymmenen ja sitten ne niin kuin ostaa. Ja sitten laitetaan toimii. Niin. Ja sitä toimi niin kauan, toimii niin kauan kuin toimii. vähän tuota F-35-asiaa sivutakseni, niin se taisi olla just näin, että se siitä on tullut palautetta tuolla maailmallakin, että se mm. on aikamoinen laatuleima, että jos Suomi, Suomi johonkin päätökseen päätyy, niin sitä ei varmaan ole ihan niinku kepein perustein tehty, ja silloin se varmasti kelpaa aika monelle muullekin, kun, kun kerran on sen verran tiukat seulat ja tarkastukset läpästy. niin toivotaan, että tässä nyt sitten taas tämänkin projektin osalta, niin saataisiin semmoinen samanlainen laatuleima sitten mm. noihin kotimaisiin rynkelipyssyihin ja niitä maailmalle on vähän isommin. Joo, sitähän on vähän koeponnistettu, että mehän oltiin markkinaoikeudessa, toi Hekleren kohde ei yhtään, että ei on, ole on valittu sakotoimittajaksi tähän niin. ja, ja se kaatui se kanne siellä. Eli siinä jonkunnäköinen laatuleima on jo, että ainakin se kilpailutus on tehty niin kuin oikein. Joo. Va vaikka, vaikka, ei vielä tiedettäisikään, että mikä se tarkalleen on se konfiguraatio, mihin päädytään. Kyllä. Ja kyllä se siis mulla on ainakin täysi luotto siihen PV. Niin kuin, kyllähän niin kuin, ei se varmaan siinä tietyssä osassa tehdä firmaa, niin mitään muuta tehdä kuin testailla kaikki. varmaan mm. se tehdään ihan fiksusti, mutta musta jotenkin hassu kuitenkin silleen. Niin kuin. Joo, se on, se on ihan hyvä kysymys. Siis ei, ei mitään. Et se on, ehkä ne on vaan ruotsalaiset on tässäkin niin paljon parempi, että pystyy nopeammin pääsemään oikeaan johtopäätökseen. niin kyllä. Niin, niin, mutta tota, mitenkä tähän projekti laitettiin, muistaakseni, ellei mun aikakäsitykseni ole aivan kieroutunut, niin tämä projekti laitettiin alueille ennen kuin meillä oli tietoa nato liittymisestä. Vai onko ihan väärässä, korjatkaa, jos, jos Mä erilainen pohtia. mielipide asiasta, mutta any case, oliko meidän nato liittymisellä mitään vaikutusta tämän Päätöksen kanssa. Mä en nyt en muista ulkoa, että milloin se prokkis on alkanut. Se pitää varmaan sitä Wikipediasta tsekata tai sieltä Friskin blogista. Mm. Mutta tota, öö, kyllä, mä sanoisin, että se NATOon liittyminen, niin se voi vielä voimallisesti ohjata enemmän siihen suuntaan, että mikä ikinä se ratkaisu tulee olemaankaan. Ja kuten sanoin, niin, niin se uusi rynnäkkäkivääri tarvitaan niin ihan sen takia, koska ne vanhat alkaa olla käyttöenkäsä päässä jossain vaiheessa. Että et jotain on pakko ostaa ja kukaan ei tee tuommoista rk enää meille, mm. vaikka maksettaisiin mitä. Että se pitää olla joku muu ihan jo sen takia. Niin, niin, niin tota but uskoisin, että nyt kun ollaan Natossa, niin siinä voi semmoinen isompi painoarvo olla sille, että se on saman, samankaltainen tai yhteneväinen niin kuin, kuin muillakin mutta sitten, että kuinka iso se painoarvo on niin to todellisesti, niin emme sitä ei tiedetä. No sähän jos sun someja on, on seuraillut, niin kuin varmasti moni, moni meistä ja meidän seuraajistakin on tehneet, niin on käynyt ilmeisesti, että sä oot ihan niinku kova arskojen fiilistelijä ja, ja pidät kyseisestä asejärjestelmässä jonkun verran, niin mikäs, mikäs niissä on niin hyvää? Joku jätkä, joku tuntematon kapteeni kysyy multa jollain kurssilla kerran, kun oltiin sillä harrastuksista. Ja se kysyi, että, et, miksi ihmeessä sulla on neljä arskaa? Mä että no, mä varaa viidenteen. mutta, mä, oon, vähän ehkä eksynyt niiden pariin. Ja on, sehän on semmoinen barbilelu aikuisille miehille, että sä vaihat tuosta ton osan ja laitat vähän niinku uusia tilpehöörejä ja pikkusen ruuvataan tuota ja säädetään tuota ja se on nyt erinäköinen kun silloin paketista otettaessa. Et ehkä, se, ehkä se kustomointi on osa sitä harrastuksen viehetystä ja sitten se kulttuurillinen arvo, että kun on pikkupoikana katsonut platuunia ja sillä kanniskellaan kantokahvasta sitä pitkää kiväriä Vietnamin viidekossa ja sitten sit jossain niin Heat-leffassa tuon puvun alta tulee lyhyt arska taas kantokahvalla ja sitten somotetaan, niin se, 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 kuuluu siihen kulttuuriin. Et, et siinä on jotain semmoista niinku, tavalla hienoa siinä niin. osaissa, mistä tykkään. Eli, eli, jos sä saisit päättää, niin meidänkin arskaan tulisi kantokahva. <laughs> <laughs> niin ehkä se on se syy, miksi mä en saa <laughs> Onko tämä sama, sama logiikka, jonka takia esimerkiksi Woodland maastokuvista tykkää paljon? Joo, palaalia. se on, se, on, se on ehkä se. Mä oon tietyn sukupolven ihminen niin, ja se on... Silloin kun mä oon ollut pikkupoika, niin sotilas näytti siltä, että siellä on woodlandit ja se paskit kypärä <laughs> ja, ja, kantokahva arska. se oli se, jos katsoit lehteä, että siellä on sotilas, niin se on sen joo, näköinen. Se on sellainen, Joo. Ja eikös Heat-leffa ole tämä, jossa on tota, Val Kilmerit taitaa Joo, ja se, se, se tulitaistelu, mikä siinä tiellä, joo, niin sehän on niin siis niin kuin esimerkillistä, niin kuin kyllä. ja niin kuin, joo joo, se tulee usein tuolla sosiaalisessa mediassa vastaan tämän takia. Tota, no mikäs nyt sitten jatkeena tolle, mitkä on nyt merkittävät erot ja edut, jota tämä tuleva arska toivon mukaan tarjoaa PV-taistelijalle ja kaikkea välillä. Niin, no se etu PVL on ehkä se, mitä vähän niin kuin käsiteltiinkin jo, että et, et, et niitä on ja ne on ehjiä ja, ja, <coughs> ja, ja niin kuin näin. Ja sitten vähän riippuen siitä, että mihin kaliberiin ne päätyy, <coughs> niin jos se on sama kaliberi mikä liittolaisilla, niin se voi helpottaa sitä ampumatarvikehuoltoa ja sitten sit mahdollisesti myös niin varaosahuoltoa, että semmoinen ehkä on se etupuolustusvoimille. Ja sitten mikä sen yksittäisen kautta, jos me jos mietin ihan niinku tavallista varusmiestä, tavallista sotilasta, että miksi hän on iloisempi siitä, että hän kanniskelee arskaa eikä RKta, niin yksi tekijä on paino. Siinä on, se, on, se on kevyempi kannettava. Ja se on aika merkittävä kuten kaikki tiedetään, ketkä on niinku, mitä Marsseja Intissä käyty. Ja sitten... Sit tota, Uh, – Siinä on semmoista tie, tiettyä luotettavuutta enemmän. Nyt, nyt ehkä olen heikolla jäällä, mä haluan sel selittää, että mitä oikein tarkoitan, mutta mä joskus laskin huviksi, niin kun ne modi ykköset r oli tuonne Sodankylään, ja niissähän on se aimpointti, niin, niin sen tähtäimen ja aseen välillä, niin siinä on kuusi ruuviliitosta siinä matkalla. – josta jokainen voi niinku tärinästä löystyä ja alkaa fuskaamaan. Mm. Siinä on kuusi feilurepointtia siinä, että saadaan se ase tai se tähtäisiin mm, aseeseen. Niin, niin sitten tota, kun sä laitat saman aimpointin arskaan, niin niitä on ehkä enää kaksi tai kolme. Totta. Ja sitten se sama juttu koskee muita mahdollisia lisälaitteita. Mm, et, et jos on pimeä toimintaan toimintaan jotain laasereita tai muita, niin se saat niitä kilikkeitä siihen vehkeeseen, ja siinä ei ihan, tarvi, ihan niin paljon tarvi perätä, että sieltä joku juttu pettää sieltä matkalta, koska niitä pettäviä juttuja on siinä vähemmän. Mm. Niin ne, ne, on semmoisia etuja, mitä mä suoraan näen sille peruskäyttäjälle ja sitten ne loput mahdolliset edut riippuu kaliberista. Ja mä tiedän, että sitä on julkisuudessa, julkisuudessa veivattu, että onko se nyt se 556 vai sit se, oliko se 6.8, mm. tämmöinen joku spesiaali, mihin jenkit on ehkä, jolla, jo, mm. jollain määrin ehkä siirtymässä. Yeah. Se ei ole itselle tuttu, mutta mut 5.56 on. Ja mitä etuja siinä on tuohon tota, 7.62 verrattuna, niin siinä on myös painoetu. Että se täysi lipas, niin se painaa joku 300 grammaa. Ja RK lipas joku 900 grammaa. Et, tai tai niin suuruusluokka. Joka. Että sä, et sä saat joko tota, samassa painossa paljon enemmän paukkua kulkemaan, tai samat paukut vähemmällä painolla. Ja se on taas niinku jalkaväki se on niinku merkittävä juttu. Ja sitten toinen, mikä liittyy siihen patruunaan, niin jos on se 556, niin meillä on pikkusen laajempi ampumatarvikevalikoima, koska voi käydä siellä niinku Setä samulin kukkarolla. Ja vaikka se aiemmin mainitsema, niin M855A1, missä on se panssarilla pääsevä niin se on aika siisti juttu. Ja, ja sitten tota, oli se A-tarvike mikä tahansa, niin Arskan lentorata on laakempi kuin, kuin RKlla. Mikä tarkoittaa sitä, että, että jos se sun ase on kohistettu, niin kuin Arska yleensä kohistetaan 200 metriin, niin se voit sillä nollasta 400 metriin karkeasti, niin ampuu aika lailla samalla tähtäinkuvalla. Ja se osuu kyllä semmoiseen niin yl ylävartalon kokoiseen maaliin, kun taas rynkyllä niin se, se on, se on lyhempi se matka, Joo. millä sä pystyt sillä niin vakiokohdistuksella ampumaan. Sillä ei tarvitse niin paljon pähkiä ja miettiä, sitten, että kuinka kaukana toi jätkä on, ketä kohta ammun sekin on perusjalkavikitaistelijalle ihan tervetullut uudistus. Mm. Ei tarvitse miettiä. Niin, juuri näin. Point and shoot. Mm. Joo. Köhö, mutta okei, okay, näillä puheilla voidaan varmaan kuopata ehkä kenties spekulaatiot se, tuota, niin kuin siitä NATO 762, eli 762 kertaa 51, eikö se ole toi Joo, joo siis vähän niin, tuski... on, mm. on nostettu niitä jo, niin. niitähän on jo intillä, niin. mutta se aseen nimi on M23, väri niin, tai, tai tukiampujan väri. Niin se on ja, ihan sama. Ja, ja ni, ni, niitähän on siis palveluskäytössä niitä asetta tällä hetkellä, että en mä nyt ihan kuoppaisi vielä sitä Joo, ei, mutta sitä ei ole tullut niin joka, joka taistelijalle väline. Mut, mutta todennäköisesti. Tota, mä pidän epätodennäköisenä, että sitä tulisi joka ukkelille. Et ne ruotsalaiset mietti sitä aika paljon enemmän, mutta nekin päätyisivät siihen, että jos ei nyt sitten kuitenkaan, koska Ruotsissa on pitkään ollut tuolla Hemverntillä, mikä on se heidän kodinturvajoukko, niin niillähän on ollut noin, tota, se on ak kolme, eli Automat Carbin kolme heillä se, joka on siis G3, joo. joka on 308, mutta mut nekin olisi nyt ilmeisesti siirtymässä 556. Että et mä en, en näe ihan niin kuin merkittäviä etuja sille, että joka soturille löytäisi ne Just isot arskat kantoon. Joo, no näin, näin, minäkin päättelen. Taitaa olla sama, sama veikotin myös ainakin osittain käytössä myös tuolla niin meistä suoraan etelää Virossa myös. Niillä, niillä, on niitäkin, Joo, joo. joo on, kyllä. Vitsi, mulla tuli niin monta juttua, mihin mun piti tuossa ottaa kiinni. tota. <laughs> öö, haluatko sä selittää rautalankamallin, kun sä puhut kolmenluokasista ja 556-sista ja kun me aina, meillä aina sapi. Mun pitäisi saada liitutaulu. <laughs> <laughs> Mutta si, mut siis tota, öö, aseen kaliberi, niin se on vähän samanlainen niin kuin olette lukenut tuon sotilasmerkistöön lyhenteitä, se on vähän niin kuin puolustusohjelmien lyhenne. Että intissä voidaan asia, sanoja lyhentää että alusta lopusta keskeltä tai muuten erikseen sovitulla tavalla. Niin Kaliberissa on sama idea, että se, että se, voidaan ilmoittaa ja ilmoitetaan aina erikseen sovitulla tavalla. Joo. Ja, ja, tota, se, kun mä puhun kasista ja 762 ristiin, niin, niin tota, ö, 308 Winchester ja 762 NATO. Ne on molemmat itsenäisiä kalibereita siinä mielessä, mutta ne on niin liki-identtisiä niin, että sä voit käyttää niitä ristiin, ristiin tota aseessa. Samoin kun on 223 Remington ja 556 NATO, että ne on liki-identtisiä ja useimmissa tapauksissa pystyt käyttämään niitä samassa tai niin aseessa ristiin. Että siinä on jotain niin kuin tiettyjä speksauseroja saattaa olla, mutta, mutta useimmissa aseissa ne ei aiheuta ongelmia. Ja mistä ne, se, se kaliberi on vähän niin kuin sen patruuna, semmoinen logo tai merkki, että se välttämättä ei kuvaile suoraan mitään sen oikeaa ominaisuutta. Että se on vain sovittu, että, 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 että tota, tämän Toyotan nimi on nyt Jaris. Mm. Mutta ei se kerro siitä, että, että onko se Jariksen näköinen tai ei. <lacht> <lacht> Ett, että, että, tota, että, esimerkiksi niin kuin, Öö, jo, niin kotona rynnäkkökivääri, 762 x 39. niin se 39 on aika selkeä, se on se hylsyn mitta, siis se hylsyn pituus millimetreinä. Mutta sitten taas se 762, niin se on siinä niin sanottu öö, sen aseen pikkukaliberi. Eli jos mietit, että aseen piipussa on ne rihlat, ja se rihlahan koostuu semmoisista pitkistä urista, mitä sillä piipussa on, ja ne on, niitä uria sanotaan laaksoiksi, ja niin niiden välissä on palkit eli ne on ne korkeat kohdat, niin se palkkien välinen etäisyys on 7,62 milliä. Mutta se luodin paksuus on joku 7,92, koska niiden palkkien pitää vähän pureutua siihen luotiin. No eli, eli vaikka se kaliberi on 7,62, niin se ei kerrokaan sitten luodista hirveästi. Ja sitten tästä päästään niinku tämmöiseen hullutteluun, että et, et meillä on, meillä on tota 308 Winchester ja sitten meillä on vaikka 300 Blackoutti. Ja sitä ajattelisi, että okei, että se 308 luoti täytyy olla isompi, koska se on 0,308 tuumaa. Mutta ei olekaan no samaan sama luoti, mutta, mutta se vaan niin kuin ilmoitetaan eri tavalla. Että mä en halunnut sukeltaa sinne kalibereihin, mutta <tos> <tos> nyt me sukellettiin. Että et, siinä, siitä ne tulee. Okei, okay, eli siis käy, melkein sama asia, eri tulokulma vaan noihin Joo. tuntuu olevan. Okay. Että sitä, jos, jos ei ole semmoinen, joka... Gannat, joka henkkaa pystyä perähuoneessa tuolla monta tuntia. Näitä kannata opiskella niinku ulkoa. Sen takia ne joo, kuullaan podcastissa joo, tällä on. lyhyessä muodossa. Um, Okei, okay, tota, jos, jos puhuttiin noista. Um, mitä etui Arska tarjoaa, mm. niin sit, eikös kuitenkin, kun RKsta on puhuttu, meillä on tämmöinen kansanarmeija, kenttäarmeija, reserviläisarmeija ja sen aseen täytyy olla tuota, varusmies kestävä ja puhuit pettävistä kohdista tai tuota, failure pointeista, niin, niin, eikö sitten jännitä, että, että kun kuitenkin rynnäkköpyssy 9562 mm. toimii kuitenkin sitten pesis ja sorkkarautana, jos, jos tarvii, niin tota, Mä näen, mä näen sen mahdollisuutena, että se on, se on puolustusvoimilla ja sotilailla mahdollisuus terveellisempään aseenkäsittelykulttuuriin. Mä olisin just kysynyt sitä, että sä oot varmaan nähnyt joskus, kun asetta käytetään, kuten sitä ei kuuluisi käyttää. Eli sieltä tuli just se sorkkarauta ja lapio ja kaikki muut. Ja, ja tota, että ethän se tee sun omalle hirvikiväärille niin, mutta jostain syystä niille rynkyille tehdään. Niin mä haluan uskoa. Et kun, me, kun, kun jossain vaiheessa siirrytään semmoiseen aseeseen, mikä ei ole enää tehty traktoritehtaassa, eikä se ole niin maataloustyökalu, vaan se on tarkoitusinstrumentti, niin sitä käsiteltäisiin niin. Ja uskon myös, että tämmöinen siirtymä on mahdollista, koska, koska kyllähän niin nykyaikaisessa varusmispalveluksessa, ne käyttää läppäreitäkin, ainakin niin johtamisjärjestelmäpuolella puolella. Ja, ja käytännössä kaikissa jääkerikompanniossa kaikki niin viestimet käyttää. Ja eihän niitäkään niin kuin paiskota, niitä tietokoneita tai radioita siellä. Että et jos et sä paisko sun tietokonetta, niin miksi sä paiskosit sun asetta? Niin en, en oo sitä siinä mielessä pelokas. Että kyllähän niinku vehkeitä on hajoamaastossa. Niin kyllähän, kyllähän otte päältä ajallaan pasella ja masella. Ja sit ne on semmosia sen jälkeen. <laughs> Mutta se olisi tosi kiva, jos näin ei tehtäisi. Niin onhan ne silti kuitenkin sit varmaan ihan sodan kestäviä tuotteita. En, ei ole itsellä ainakaan tullut vastaan tuolta Ukrainasta, että, että arskat ei esimerkiksi sotaa siellä kestäisi. Niin, niin just katsotaan, kun teillä on molemmilla noin Ukrainan paidat, niin jos sitten kun on ukkoja, ukkoja, sieltä rintamalta kylässä, niin voi kysyä, että kumma otat mieluummin ja, mm, ja miksi näin. mutta hyvä pointti. Koska sieltä varmaan tulee tuota samankaltaista listaa aika nopeasti, että, että se AK varmaan olisi jossain mielessä kestävämpi, mutta, mutta, mutta mitä sitten, mm. että et koskaan sellaisessa tilanteessa, missä sitä pitää ulosmitata sitä sorkkarautana käyttöä. Niin, se nyt ei kuitenkaan ole se ensisijainen, eikä välttämättä edes toinen mm. tai kolmas käyttötarkoitus lähtökohtaisesti. Voikohan Sakon Arskaan tuota, <coughs> pistitä kiinnittää? Voiko <Vauks> Arsko hylipäätä? Mm. <coughs> se se riippuu tilanteesta maastosta, vaikea vastaus kaikkeen, mutta siis tota, ar Arskaan on oma pistinmalli, Eli siinä on tota Vietnamin sodan aikana M7, ja sitten tuli sillä Woodland-aikakaudella tämä M9. Ja ne on, ne on yleensä tarkoitettu niihin tota kiväärimittaisiin arskoihin. Eli se on, äh, se on vähän samankaltainen kuin toi... Onkohan mun mielestä 95. rynkyssä on myös sellainen pistin, että siinä on tota sellainen... Mm, Siinä, siinä, kahvassa on sellainen rinkula, mikä pujotetaan siihen lieskarin ympärille. Ja sitten tuossa etutähtäimen kannassa on, on se kiinnike. Joo. Ja, Joo. Ja, ja tota, tässä on hauska yksityiskohta, että silloin kun 94 jenkeissä sorvattiin tämä rynnekkaasekelto, niin siellähän tämä Bayonet Mount, niin se oli yksi niiden kiellettyjen ominaisuuksien listalla. Että jos semmoinen on jossain aseessa, niin se -asee, ja semmoisia ei saa sitten olla. <laughs> niitä on sen takia, jos sä ostat kaupasta arskan, niin sä se, ei ole, se ei ole niin yleinen, joo, se joo. pistin kiinni. Joo, joo, joo. Niin okay. joo, mutta <coughs> niitä kyllä harvemmin näkee, niitä ysi vitosen pistimiä yhtään mm. missään, mutta ainakin, ainakin, tiedän, että tuolla Santahaminan varastolla niin seinällä semmoinenkin komeilee. Olen ihan live, livenä nähnyt ja päässyt ihastelemaan. Niin, se on vähän siis varmasti niin, niitä on vino pino jonkun mm. vuoren, <laughs> vuoren, vuoren, niin. sisällä. <laughs> joo, jossain. Mutta joo, sarjassa me semmoista lisäpainoa, mitä ei muutenkin jo valmiiksi melko raskaaseen asejärjestelmään ihan niin kuin heti ensimmäisenä olisi, olisi sullomassa. Onhan siitä ollut juttuja jossain Afganistanissa tämmöisessä niin jouhakäytössä. Koska jos sulla on sellaisia tyyppejä, joita koko niiden elämä on aseella, mm. niin ei ne välttämättä niin kuin tottele sitten niin. Mm, jos mm. On lisää aseella osoittaa. Mutta sitten kun laitetaan kauhean Siinä Niin, hirveän niin koko kokoinen rambo veitsi. Niin. Rupeaa rupea niinku lyytä kirjoittaa. Ja sit, kun on muutenkin vähän sorkkana. Niin. Mutta mm. Sitten mä menisin että... myös, myös todeta sitä, että et voiko siihen laittaa kiinni. Niin kyllähän se nyt aika, aika paljon tuolla meidänkin fiideissä ja, ja somessa tulee vastaan erinäisiä varusmiesviritelmiä. Että on aika paljon mm. asioita, mitä ei pitäisi välttämättä Joo. saada rynkkyyn kiinni. Mutta kyllä ne vaan gorillateipillä <laughs> ja, ja tarpeeksi me ollaan nipparilla. Niin kyllä niinku yksi jos toinenkin asia sinne on saatu köytettyä siihen. No se on totta. Se, se, menee taas tähän, niin kuin, mm. että halutaanko tarkkuusinstrumenttia sillä tavalla laittaa. Niin, niin. näinhän se on. <coughs> Mutta hei, miten vielä niin kuin siihen liittyen, että kun meillähän tosiaan niin valtaosa maailmasta on jo siirtynyt aikoja sitten tähän AR-platformiin, niin, niin tota, mikä nyt sitten on semmoinen asia, mikä määrittää sitä, että meidän, meidän, tulisi tai tulee hankkia kotimainen arska. Mä luulen, että tässä on enemmän se logistiikka- ja huoltovarmuusjuttu taustalla. Että siis, et siis varmasti, joo, jos olisi niinku koltille soitettu, että tehkää 300 000 tällaista, mm. niin sieltä olisi voinut tulla se niinku matalin tarjous, mikä sitten voittaa ehkä, en, mm. en tiedä. Mutta tota, sit, sit vo, puolustusvoimilla voi olla jotain semmoisia tarpeita, mitä tällainen isompi toimittaja ei välttämättä lähde sit meille toteuttaa, että sinne saat speksata joku juttu ja se on helpompi käydä se keskustelu sit Sakon kanssa. Ja uskon, että siinä on se, on se kotimaisen puolustustajallisuuden tukeminen on kanssa niinku aika iso niin tekijä. Mm. Ja eihän ne huonoja väreitä ole, mitä Sako tekee. Mm, no <laughs> no että, ei, miksi että, niin, ei? Niin. Mm, niin. ja mä mietin sitä, että voiko tuossa olla myöskin tuommoinen, että tuo käännetään tuo ajatus siihen, että se voisi olla myöskin vientituote. Niin, mm, mm, kyllä. Mä kerran, siistiä. se toimii Suomessa. Toivon, toivon siitä seuraavaa Nokiaa. Oh, joo, joo, kyllä, joo, kyllä. kyllä. Ja sitten sit jos, se, on se nyt huoltovarmuusjuttu, mm. että et jos sulta porsii sieltä joku osa, niin se tehdas on tuossa naapurissa ja, ja se on ja joku tulee serkku, paket, joka niin. on muutenkin <laughs> on suunnitellut alun perin tai on sillä tehtävä töissä. Mm. <laughs> joo, näinpä. Öö, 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 olin tässä menossa siihen suuntaan, että tuota, kun puhuit aluksi, alustossa, että rynnäkkökiväärissä ei ole semmoista järkyttävää niin evoluutiota tapahtunut niin kuin vaikka esimerkiksi hävittäjissä. Niin, niin asejärjestelmä. Niin, asejärjestelmä sillä tavalla, mutta onko, onko jonkinlainen evoluutio sitten kuitenkin se, että, että, näkyy enemmän optisia tähtäimiä esimerkiksi ne ja muuta vastaavaa lisää tarviketta, se mikä me ollaan ehkä ennen nähty vaan erikoisjoukoille ja siellä elokuvissa, niin, niin niitä valuu pikkuhiljaa alaspäin. Mä en kutsuisi sitä semmoisena te teknisenä evoluutiona, että siis saksalaisilla oli toisen maailmansodan lopulla rynnäkkökivääri, joka ampui lyhyttä kivääripatruunaa, siis turmkeväri 4-4 ja niissä oli optiset tähtäimet, semmoiset pikkukiikarit. Mm. Niin kuin puhutaan vuodesta 1944-1945, että se, te se teknologia on ollut silloin olemassa. Joo. Ja jos me otetaan tuohon tota, niinku arska tähän pöydälle jonkun Einpoitin kanssa ja sitten se Sturmkäveri, niin, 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 niin pikkujutuista näkee, että se toinen on 80 vuotta uudempi ja siinä on vaikka mietitty käyttäjän ergonomiaa. Mutta niillä on semmoista ratkaisevaa teknistä eroa, mikä takaisille sille toiselle jonkun niinku aivan sairaaloisen etumatkaan. Kun taas jos me otetaan se Messerschmitt 109 sieltä, tiiättekö, ja, ja sitten F35, niin ei ikinä kuuna päivänä sillä Mersulla ole mitään mahiksiä sitä F35 vastaan, kun taas sitten, niin että et lähtisit sä itse, että hyökkää tohon suuntaan, että siellä on vain mm. turunkeveriä ei ja vastassa, <laughs> <laughs> että sä Sako Arskan. sitä mä tarkoitan tällä, että semmoista niin kuin vallankumousta ei ole siinä mielessä tapahtunut, vaikka sitä pientä edistymistä on ollut, ja se... Se lisääntyminen, niin kuin Siinä on ehkä enemmän tämmöisiä aspekteja, että on keksitty ruveta laittaa rahaa siihen, koska onhan niitä ollut suurvaltaarmeijoilla jo. Se, mikä oli saksalaisilla sodan loppupuolella ja oli sitten Jenkeillä Vietnamissa ja Neuvostoliitolla Afganistanin sodassa, niin se oli meillä sitten 2000-luvun alussa. Kyse on ollut siitä, että mihin on haluttu laittaa sitä hilloa sitten. Joo. No nyt jos tehdään vielä sellainen pieni ajatusleikki sen suhteen, että tosiaan semmoista jäätävää teknologista loikkaa ei rynnäkkökiväreiden osalta ole tullut, mitä nyt sitten just hävittäjä ehkä aika monen muun sotakoneen osalta ollaan nähty, niin mikä, mikä voisi olla semmoinen niin merkittävä loikka, mikä tuolla tolla saralla tehdään niin se laserin. laaseri. Pyssy. Just niin, <laughs> joo. <laughs> siinä, siis totaan toi äh, Heckleri yritti sitä, sitten niin kuin hylsytonta ampumatarviketta kehittää silloin 90-luvulla. Että se, että se luoti oli sullottu semmoisen niin tiiviiksi puristettuun ajoainemassaan, minkä se ase jollain mekanismilla sitten sytytti. Ja sillä ajateltiin, että säästetään painoa, mutta siinä oli useita juttuja, miksi se ei toiminut. Ja sitten sit niitä ei niin kuin ole nykyään semmoisia. Ja, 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 on mahdollista, että sitten tämä niin elektroniikka-tekoälykehitys niin sillä saadaan sinne nimenomaan sinne optiikka puoleen jotain semmoista, mikä sitten siihen sinänsä ihan yhdistettynä, niin, niin tekeekin siitä, antaa sen epäreilun edun. Et joku että joku tämmöinen smart shooter-tyyppinen, että et sun ei tarvitse tähätä, vaan sä vaan niinku, näppäät kosketusnäytöltä, että tota hetkeä mä haluan ampua ja heiluttelet niin pitkään sitä asetta, että se sattuu oikeaan kulmaan ja se laukaisee sillä hetkellä, kun se on niin oikeassa kulmassa se ase. Niin, niin tällainenhän tekisi niin kuin tavallisista soturista aika paljon paremmin, mutta mut, mut sitten taas niissä on iso hintalappu ja... Ja sit... muukin niin, ruksi niin. vielä. Jep. Ja mitäs tota... Mitä sä olit? Eik, mä, olin, mä olin vaan palaamassa vielä ihan nopeasti just siihen hylsyttämään hylsyttämään tota, ratkaisun. Ja ainakin käsittääkseni yksi teknologinen aspekti tai ongelma, mikä siinä oli, oli nimenomaan se, että kyllähän ne hylsyt on semmoiset, että nehän siirtää paljon myös sitä lämpökuormaa siitä, siitä itse asejärjestelmästä pois. että se oli ilmeisesti se oli yksi sellainen niin ylikuumenemisaspekti. Meillä sanoi Kareetti koulussa juuri, että varuusmies ajattelee, että hylsyn ainoa tehtävä on se, että mä potkaisen sitä radalle ja se kilahtaa sitten. Mutta sillä on aika paljon kaikkia muitakin tehtäviä siinä ja yksi on just toi mainitsemaan mm -hmm. siis sen, sen lämpöenergian siirtäminen pois sieltä koneistosta. Just näin. Mitä tämä muut asiat oli tässä? Öö, no se yksi, mikä on, niin, niin tota, no, se on tietysti, että se, että se, pitää sen paketin kasassa, missä se luotia ajoaine ja nalli ja näin, näin, poispäin, Ja estää tota, sen ulkoilman vaikutukset siihen ja Mutta se yksi kans iso, iso tehtävä sillä hylsyllä on, niin sillä hetkellä kun laukaset aseen, niin tota, se messinki hylsy patronapesässä, niin se laajenee ja se, se tarraa sen pesän, patronapesän reunoihin kiinni ja se tiivistää sen patronapesän, että niitä palokaasuja ei pääse sieltä ulos niin kuin sinne ampujan suuntaan, vaan ainoastaan sinne, niin kuin, sinne luodin ja hylsyn väliin, antaa sille luodille sitä kiihtyvyyttä ja sitten se sillä kun se ta tarraa se hylsy sen patronapesän reunaan, niin se jonkun verran jarruttaa niiden liikkuvien liikettä. Ja siis Esimerkiksi just tästä syystä, niin vaikkapa rynnäkökyvärillä pitäisi ampua patronapesä kuivana. Sillä sille ole sille hirveästi merkitystä, onko sille öljyä jossain muualla. Mutta jos sulla on ampuessa patronapesässä öljyä, niin se, se poistaa sitä efektiä siitä, missä se hylsy tarraa siihen pesän reunaan ja osaltaan niin kuin hidastaa sitä. Li liikkuvien liikettä, se luo hirveästi rasitusta niille liikkuville sitten lisää. Tämä on yksi semmoinen. Oh. Kaikkea sitä. Mm. Kaikkea sitä. Sitä podcastia pitää. <laughs> Näinpä. Sen lisäksi myös hylsyt toimii hyvinä korvatulppina, mm. kun ne kyllä, sattuu unohtumaan. Kyllä, kyllä. Se on aika perinteinen. Niin kyllähän varoismiehet täytyy saada tekemään myöskin kaiken näköistä mm. muuta ohjaisaktiviteettia. Olisahan se nyt tylsää että voisi vaan joku reenin tehdä ilman, että niitä siivota kyllä. sieltä. Vähän täytyy olla tuskaa. <laughs> niin. Joo, ja tekee hänen korujakin niistä. Hylisiä. Niin, totta, totta. kyllä, totta. kyllä. Just teillä oli muuten semmoista pitkädes. kädessä. Hmm. Joo, kyllä. Joo. Ö, palaan vielä optisiin tähtäimiin. Tuota, miten tärkeitä ne on, optiset tähtäimet ja kaikenlaiset muut lisää niin modernilla taistelukentällä? Ja sitten vielä myöskin lisää kysymys suomalaisessa kenttäarmeessa, mm. Onko meillä kaikilla kohta? Meillä kaikilla pitäisi kohta olla, tai pitäisi olla jo nyt, jos ei kohta. Tämä on, on semmoinen asia, mistä jonkun verran väännetään, mutta se, kyllä se juttu vaan on niin, että se optinen tähtäin, että se on tässä yhteydessä kaikkein yleisimmin niin punapiste tähtäin, niin se antaa sitä käyttävälle semmoisen edun. Et, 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 on hölmöyttä jättää se etu ottamatta, jos se niinku millä lailla vaan niinku mahdollista on saada se etu. Eli, eli mitä sillä saavutetaan sillä nimenomaan tähtäimellä verrattuna niihin aiemmin kehumiin ja rakastamiin ja rautatähtäimiin, niin ensinnäkin se nopeuttaa sen aseen käsittelyä aivan suunnattomasti, että sen, sen ampujan on nopeampi suunnata se ase, minne se ikinä haluaa. Sitten se toimii paremmin heikossa valossa, ja se kestää jonkun verran paremmin olosuhteita kuin raudat. Ja mikä niissä rynkyn raudoissa on esimerkiksi tosi usein, niin talvellahan menee se takatähtäin tukkoon. Yep. Et, et joko ihan lumeesta tai sitten hengityshöyrystä tulee vettä sen verran, että se kondensoituu jäätyy sinne. Niin se punapiste kärsii tästä paljon vähemmän. Ja sitten se, sit se, punapiste soveltuu käyttöön niin vaikka kanssa myös. Et, että Oikeastaan ainut, ainut käyttö, missä se punapiste häviää raudoille, niin on se, kun sulla on kaikki aika maailmassa ja pitää osua keskelle taulua niin kuin rauhallisesti ampua. Niin uskallan lyödä tässä niin kuin julkisesti vetoa, että lähdetään ja mä ammun raudoilla ja kuka... <coughs> Kuka vaan, ei, ei tota, <coughs> World Rifle suutissa kilpailut, vaan tämmöinen perustaso ampuja, niin tulkaa ampua punapisti tähtäimellä viereen, niin niillä raudoilla ampuu paremmin, että hän on niinku pari syytä. Mutta kaikessa muussa käytössä niin se on, se on överi hyvä ja semmoinen on syytä olla. Eli käytännössä niin sotilaskontekstissa, niin aika usein punapisteet on kuitenkin aika paljon näppärämmät. Sillä. Kyllä, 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 se on. Siis, joka, joka sotilaan pitäisi osata ampua raudoilla myös. Sitä En Juu. Ole väittämässä, että se olisi niinku turha asia, vaan se on semmoinen on tyyppi, että ensin pitää kävellä, että osaa juosta. Ja sehän voi olla, että se hajoaa se punapiste Just joskus näin. ja sitten sulla on vain ne raudat. Mutta kyllä, jokaisen pitäisi pystyä myös ampumaan sille punapisteelle. Se on tosi intuitiivinen se käyttöliittymä, että ihan kuka vaan. Kun sä niin kun annat sen tuosta napista päälle, niin se sen jälkeen osaa ampua kyllä sillä. Et, et en, en näe siinä tässä mitään semmoista niin massiivista koulutusongelmaa, että et me ei saatais kenttäarmeijaa osaamaan niitä. Sitten meillä on ongelmia jossain muualla, jos näin on. Nyt kun, <coughs> nyt, nyt kun ruvettiin puhumaan, niin on yksi semmoinen juttu, mitä suomalainen varusmies ei osaa punapisteestä. Ja se ei ole varusmiehen vika, vaan se on kapiaisen vika, kun sitä koulutettu sille. Mutta tota, sen modi ykkösen rynkyn mukana, kun tulee tuo mikro ja siinä on semmoinen punainen, hassu, muovinen jossa on, on siellä toisessa päässä on kaksi musta pientä nastaa, Joo. jotka on tarkoitettu sen säätämiseen. Mutta kun sitä ei opeteta, niin se perusjantteri, niin se siellä on nastoilla avaa ne korkit, minkä alla ne sääntimet on, ja se hajoaa se. Joo, ne on aika kuuneita, mitä ne, on itse niin, nähnyt. Niin, Okei, okay, okei. Okay. Tota, Akuhan löytyy tosiaan sitten x sulkahattu ja Instagramista North Star Guide me, niin tota, sinne voi heittää sitä haastetta ja alkaa sopimaan marataa, aikoja. Mm. <laughs> Mutta mut toi on ihan hyvä pointti, kun mä mietin siis itse sitä niin kuin mielikuvaa, miten, jos mä mietin tämmöistä tota ryhmän polstusammuntoja, niin mähän kuvittelen itteni siihen tota, Säkylän C-alueelle mm. silleen, Vähän ikään kuin ylhäältä alaspäin ampuu niitä jästereitä ja nimenomaan siis kaikki aika maailmassa ja mun ympärillä ne ei, ei pauku ja puutkaan siitä edestä ei ole kaatunut. Sitten taas mietin näitä videoita, mitä vaikka Ukrainasta tulee, mm -hmm. missä se tilanne saattaa ennemmin olla se, että saat siis... Ähm, taisteluhauden ikään kuin vähän niin kuin pohjalla tai siellä kyllä. takana ammut, ammut nimenomaan ylöspäin tai semmoiseen niin hajonneeseen metsään, semmoiseen apokalyptiseen maisemaan, niin kyllä mä niin kuin siinä näkisin, että kyllä se varmaan aimpointti aika paljon auttaa siinä. Joo, se punapiste, niin se antaa niin paljon anteeksi siitä ampuma-asennosta ja otteesta ja tähtäinkuvasta, kun raudoilleen pitää käytännössä olla kunnollinen asento ja tähtäinkuva, että sä saat ammuttua mitään, mutta se punapisteelle riittää, kun sitä vähän näkyy jostain sieltä lasireunasta, niin... Mutta taisteleeko tämä mm. nyt sit sitä vastaan, kun sanon, että, sitä, että nyt me voidaan niinku parempaa asekulttuuria, mutta sit hiotaanko sitten vähemmän niitä ampuma-asentoja Ei, sitten? me ei hiota vähemmän ampuma-asentoja. Mä tota, ä, mu muotoilen paremmin, eli siis se punapiste mahdollistaa paremmin ampumisen semmoisesta asennoista, jotka on sen paikan vaatimusten johdosta pakko hankalasti. Eli, eli, esimerkiksi siinä on niin ahas tilaa, että sä et mahu siihen niin makuulle, että sun pitää painaa pää johonkin kummalliseen kulmaan, että näet ylipäätään ampua yhtään. Ja, ja et, semmo, paikka, mistä raudoilla et vaan pystyisi ampumaan. Mm. Joo. Joo. siinä just, että jos ensin mm. käydään ampumassa raudoilla silleen, että on kaikki aika maailmassa ja sitten seuraavaksi otetaan v seinän luona mm. aikaa, niin että on punapiste, niin kyllä siinä sitten taas taitaa aika kymmenen kertaa kymmenestä lähestulkoa, jos ampuja on sama, niin punapiste voittaa. Paitsi jos se on hirmu, hirmu korkealla asennuksella, kuten vaikka sen RK-modi ykkösessä, mutta sitä v niin no se pienestä aukosta, niin sitten sit tulee kaikenlaisia ongelmia. Lentävä puun se lähtee ilmassa. Se on totta. Se on totta, että siinä on omat omat lainalaisuudet siinäkin. Selitkö vielä osalle v-takkiseen? Se voi käydä jokainen Googlesta itse katsomassa. Se on no. monimutkainen se monimutkainen rakenne. Se on, on nimensä mukaisesti tämmöinen jenkkifirma, kuin Viking Tactics, on lanseerannut sen joskus Todennäköisesti 90-luvun lopulla tai 2000-luvun alussa, mutta mut se on tämmönen, siellä, siellä on joku tämmöinen niin jenki, tosi perus vanerikoko, mitä sä voit ostaa jostain niin kuin Home Depotsta tai Walmartesta. Se on aina samankokoinen pala ja ne keksit hetkinen, että jos se leikkaa kahteen osaan tuommoiseen niin porrastettuun muotoon ja tekee pari reikää lisää, niin sitä seinää pystyy käyttämään kaikkein niin toiminnallisen niin kaikissa vaikeissa ja Jep. Sitten sit ne on niin se on meidän juttu. Ne on se on tämmöinen meidän juttu. Patentoinut käytännössä vanerimuodon. <hysi> niin, siis ne on, on patentoinut, <hysi> <tai hysi> <tai hysi> en tiedä onko se patentoinut, mm. mutta. Rikastan oh, niin, kuitenkin. että vanerimuodon. Ja sitten koska se on muoto, <hysi> niin on tosi paljon sellaisia drillejä, että tässä nyt käytetään tätä v niin sitten sulla pitää olla se V-täkkiseinä itse hailtona siellä omalla radalla, että voit ampua just sen drillin ja verrata sitä omaa aikaa sitten muihin. Just näin. pidäksä realistisena, että meillä reserviläisarmeijan operatiiviset joukot, jotka joutuu lätkimään pahemmassa tilanteessa vastapalloon, niin että siellä on kaikilla jonkinlaista optista lisälaitoa. Kyllä mä pidän sitä realistisena. Siinä joutuu laittaa kättä taskuun, mutta, mutta tota, kyllä se on, se on, se on, se on semmoinen niin jonkunnäköinen vaatimus mun mielestä nykypäivänä, että me annetaan siinä ihan liikaa tasotusta, jos näin ei tehdä. Ja sitten sit taas sitten taas niin pitää miettiä, että se öö, välttämättä se rahallinen panostus ei ole ihan niin älytön, tai se joukkojen määrä, niitä ostetaan, että sanoit että operatiiviset joukot, mutta mut, mut, operatiivisessa joukossakin, niin, niin siellähän on sellaisia yksittäisiä tyyppejä ja ryhmiä ja joukkoja, mitkä ei välttämättä tarvii sitä, että et, et joka... joka niin sotilaalla ei välttämättä tarvitse olla, mutta niillä taistelijavälijoukoilla sitä kuuluisi kyllä. Niin just koska, koska sitten antaa tasotusta ja se, se tasotus on suomeksi semmoisia arkkoja, missä on se sinin sitten päällä. Just niin. Joo. Eli käytännössä niillä joukoilla, jotka kaikista todennäköisimmin ovat vaihtamassa, vaihtamassa tai lähettämässä kineettistä energiaa mm. negatiivisen vaikuttamisen y alueelle. Kuten, <laughs> jos, jossain harjoituksessa tässä taannoin kuulin tämmöistä lausta käytettävä. Lähetään niistä mm. ja sitten sit niille muille kanssa. Joo. Joo. Okei. Okay. No mutta hei, tuossa hetki sitten niin vähän, vähän, jo sivuttiin sun sosiaalisen median tilejäsi ja, ja nyt tota, myös YouTubesta pystyy käymään katsomassa, kun teikäläinen on tota, käynyt testaamassa tätä MPK vastaavaa kivääriä, jonka he Sakolta ovat tilanneet. Joo, mehän voidaan varmaan laittaa se linkki no, tähän. Niin, kyllä, kyllä, sen, sen <coughs> voi ottaa tuolta, tuolta jostain, toivon muuta. Jos mukaan. mä muistan, niin. mä laitan ylös. <coughs> Jos et muista, niin todennäköisesti joku seuraaja kyllä <coughs> sulle siitä kuittia antaa. Niin, niin, sä pääsit sitä tosiaan testaamaan ja, ja sait vähän niin kuin ensipurasun siihen laitteeseen, niin mitä sä, sä sitten tykkäsit? Joo, siis meillähän kävi niin onnellinen sattumus, että satuin, satuin vaan radalle yhtä aikaa, että mpk ukkeleiden kanssa ja niillä sattui olla kiväärit mukana. Miten ja sitten siinä... <laughs> niin, se on jännä ja sitten, sitten, että no, ei, no, ammutaan vähän ja tähän pikkusen videota ja, ja se oli hauska juttu siinä aseessa sellainen, että se on tosi lähellä konstruktiona niin sitä mun omaa kisakivääriä, mikä on semmoinen aika ylähyllylaite, siinä on, siinä on niin laadusta tinkimättä ja rahaa säästämättä hmm. kerrankin oikeasti laitettu niin parhaat osat, mitä mä just haluan siihen omaan käyttötarkoitukseen, niin, niin se MPK on ostama Sakon oli ihan tosi lähellä. Nole. ja siinä oli paljon semmoisia juttuja, mitkä on siinä niin suoraan tehtaan paketista samoin, mitä mä oon isolla rahalla saanut siihen omaan. Ja sitten oli vielä sellaisia hommia, että ei vitsi, mulle ei ole tämmöistä, mutta tarviin. <laughs> että et vaikka se oli tosi viksutoi Luistin vapauten. Eli Ar arskassahan on tämmöinen toiminto, että kun sulla on, on lipas loppuu, viimeinen patruuna lähtee, niin se luisti jää taakse ja sit sä vaan niin puoltat sen vanhan lippaan ja laitat uuden sisään ja siitä vapauttimesta vapautat sen luistin ja se pesittää patronen. Ei tarvitse tehdä latausliikkeitä enää. Ja arskassa normaalisti se luistinvapauti on pikkunen pingismailan näköinen nappi siellä aseen vasemmalla sivustalla. Ja sen käyttäminen vaatii tota, joko sitä, että sä lyöt koko kämmen pohjalla sitä aseen kylkeä tai sit haet peukalolla sen napin. Se on silleen vähän hankala ja pakottaa muuttaa ampumaan sen on. Mutta mut Sako on tehnyt semmoisen molemminpuolisen luistinvapauttimen, jota pystyy käyttämään asiakkaiden etusormella, jolloin tämän koko lippaavahtotempu, niin pystyy tekemään ampuma-asennosta vaikka. No ja se nopeutti ihan sikana sitä käsittelyä, että se oli siisti homma. Ja sit, sit en mä siitä niin kuin ihan hirveästi negatiivista keksinyt, että toi öö, se laukaisu, mikä siinä Sakon aseessa oli, niin mulla on omassa parempi, mutta mut se on aika kalliit palikat, mitkä siinä on. Että jos sitä voisi jotenkin kuvailla, niin se Sakon Arskan laukaisu, niin se oli, se oli samankaltainen kuin, kun on rynkylä ampunut, niin, niin semmoinen vähän huono rynkylaukaisu. Että jos sattuu varastolta semmoinen, että aha, tuli tällainen, mm, joo, niin just. se oli siinä. Mutta se, se on silti ratkaisvasti parempi kuin se perus mitä yleensä. Arskossa on normaalisti tosi huonot laukaisut. Joo. Että se, se ei ollut mikään mega huono, mutta mut rahalla saisi paremmin. Se oli oikeastaan isoin puute siinä. Ja ja sitten tota, niissä oli, koska ne menee tuommoisen peruspalveluskäyttöön, niin sehän oli ne niin A2-malliset, eli semmoinen lintuhäkki, birdcage-tyyppinen liekin sammutin, joka, joka kyllä siis se sammuttaa sitä liekkiä, joo, mutta se ei rekyyliä vai mennä ihan hirveästi, niin se oli hieman levottomampi ampua kuin oma ase. Ja sitten sit tota, ne rautatähtämät, mitkä oli siihen tilanneet, mä en ole ihan varma, miten se on mennyt, onko ne speksanut just tommoset, ne pitää olla, vai onko Sako vain sitten keksinyt, että tämmöiset tähän nyt laitetaan. Niin ne, ne, ei hullun hyvin soveltunut tota, rata-ammuntaan. Ne ei ole yhtä hyvät kuin rk mutta mut kaupasta ei saa yhtä hyviä kuin rk, RK en, Enkä puhunut säädettävyydestä, vaan siitä tähtäinkuvasta. Joo. Silloin, kun ammutaan siihen puolustusvoimeen ympyrätauluun. Mutta tota, siinä oli semmoinen hauska juttu, että, että, että mulla oli vaikeuksia saada tähtäinkuvaa siinä, koska se... Macbullin tähtäimen jyvä oli niin ohkanen. Että se oli vaikea keskittää sen tauluun, mutta sitten ne, se Timo hokasi sinne, että hetken, niin että saa käännettyä tätä jyvää, että se luki siinä manuaalissa. Ja sitten kun sen tempas ympäri, sen pyöräyttää auki sen jyvän ja laittaa sen paksuman puolen siihen, niin se muuttaa tosi tosi paljon paremmaksi. Et nyt, jos on niin MPK-jengiä kuulolla ja teillä on niitä kiväärejä, että ette ole vielä kääntänyt jyviä, niin kääntäkää, niin se paranee sinne rataan. Mutta Joo, ja Onko, siinä siis vähän niin kuin ajatuksena, että se on se ohkaisempi, on sitten niin vielä pidemmän matkaa ammutaan tyyppisesti? Se, siinä, on joku tämmöinen eri filosofia, okay, joo. Että, että, en mä usko, että se on niin kuin pidemmän matkan, mutta se on, se on, se on ehkä, silloin, sillä, voi olla helpompi ampua eri muotoista maalia. Että jos on jotain niin kuin vaikka parittiohihtotauloa, mikä on semmoinen 10 sentin teräslevy, niin, just. niin Niin, tota, sitä voi olla helpompi ampua ohulle jyvällä, jos olet tottunut ampua ohulle jyvällä. Mutta sitten, sitten taas niinku tota entin pyöräitä 03 taulua, niin sitä on kaikkein helpoin ampua sillä rynnäkykyväri mikä on just sen taulun levyinen. että se keskittäminen on niinku täydellisen helppoa. Niin just. Hyviä tärppejä. Joo. Tuleeko tämä nyt olemaan semmoinen, tai tuleeko se koko Intin AR tulee olemaan jotakuinkin sellainen vai mitä luulet? Se on, se mpk ase on eri kampe, tosi, tosi niin kuin monella tasolla. Eli tota, se mpk asehan oli kerta tuli peli. Ja mä oon aika varma, että meille tulee kuitenkin niin sanotut laulavat aseet sotaväelle. Ja sitten tota, julkisuudessa on ollut juttuja, että se PVille tulossa oleva niin olisi tämmöiselle niin kutsutulla kaasumäntäkoneistolla. Kun taas sitten se MPK-ase, niin se oli taas niin sanottu suorakaasukoneista, mikä on se tyypillinen arskan toimintatapa. Ja mä itse tykkään tästä jälkimmäisestä. Se oli mun mielestä hyvä ratkaisu. Mehän tiedetään aivan ehdottomasti, mistä tässä, <anh> <pöstümäntä> Arizona, <pissaha>, tässä puhutaan, mutta me saadaan aika usein palautetta kuulijoilta, että vähän voisi vielä avata näitä konsepteja, niin tää tämä on, voisi olla ehkä yksellä. Tämä on niin <denke> kuin mä voin, voin selittää sen puheella tässä niin hyvin kuin pystyn. Miel... Mieluummin sinä kuin me. Joo, <stop> <odek yine kun sensorydet> yeah, mutta, mutta, mutta monta, nota, on viksua silti käydä YouTubesta jonkun muun kuin minun tekemä video tästä, mikä on aika tämmöinen 3D-animaatio, koska sitten se niinku ihan aidosti oikeasti ymmärtää, mutta toi jos aloitetaan sitä niin klassisesta R15, se suorakaasu, eli tämä Direct impingement koneesta, niin, niin siinä tota, sulla on sillä piipun etuosassa, yleensä tuossa etutähtäimen jalassa on, on niin kuin kaasuportti, ja sitten siitä lähtee kaasupilli takaisin sinne aseen koneistoon. Ja kun ammut, niin sitä, kun luoti ohittaa sen kaasuportin, niin sitä ruudin palokaasua ohjautuu kaasupilliin, ja se ohjautuu takaisin aseen runkoon ja se pilli töröttää sillä rungon sisällä niin, että kun sulla on luisti edessä, niin sillä luistin yläosassa on tämmöinen osa, jonka nimi on gas key, ja se tekee semmoisen sulun siihen pillin ympärille, Et se kaikki, kaikki tuota kaasu ohjautuu sinne luistin sisään ja se luistissa menee sellaisen kammioon, jonka toinen puoli on se luistin peräpää ja toinen puoli on lukon takapää ja siinä, siinä lukon takapään välissä on semmoiset kaasurenkaat, samanlaista kuin mopon männässä, mitkä estää siis itse sen kaasun kulkeutumisen niin kuin pesää kohti. Just. Ja, ja just tässä niin kammiossa, minkä mä äsken kuvailin, mikä oli se lukon takapää ja sitten se luistin takapää, niin siinä kohdalla siinä luistissa on semmoiset ulostulon reijät, mistä se kaasu pääsee sitten pois. Ja kun se kaasu on tullut sen kammioon, niin se niin kuin laajenee sinne ja se sitä kautta työntää sen luistin taaksepäin. Ja se, se aseen itselataavuus perustuu siihen, että se kaasu johdetaan sen luistin sisään asti ja siellä tapahtuu sitten se niinku laajeneminen osien liike ja sitten se lähtee se luisti perääntymään. Ja sitten tota, joku jossain keksi, että tämä ei ole hyvä, tätä pitää muuttaa, koska toimivahan kannattaa aina muuttaa. Ja sitten sit rakennettiin niinku tämmöinen järjestelmä, että sen sijaan, että siellä oli se koko aseen etuosamittainen kaasupilli, niin siinä onkin vähän samaan tapaan kuin rönnäkökiväärissä. Eli Joo. se kaasuportin jälkeen on vain semmoinen niin pieni laajenemisalue, missä, missä onkin sitten se tämmöinen sylinteri ja mäntä. Ja se kaasu tulee sinne sylinteriin ja tökkää sitä mäntää, mikä on semmoinen pitkä piikki. Ja sitten se kaasumännän takaosa tökkää sitä luistia taaksepäin. ja, ja tota, Tämä, tämä, kuulostaa järkevältä, että hei, nythän sitä kaasua ei ohjaudu sinne aseen sisään, että se aseen pitää pysyä paljon puhtaampana. No, äh. normaalistikaan sinne aseen sisään ei me muualle sitä kaasua, kun just sinne niin pikku on, missä se palaa niin kuumana, että se ei ihan hirveästi tee sinne mitään jämiä kuitenkaan. Ja nyt, nyt toi kaasumäntä, mikä lisää sinne niitä failure osia, niin se lisää painoa. Se lisää sun piippulinen yläpuolelle massan, mikä liikkuu taaksepäin joka aiheuttaa sen momentin, mikä nostaa sitä aseen piippua. Ja sitten, eikä tässä vielä kaikki, vaan kun se kaasu peräpää, niin se tökkää sitä luistia sieltä yläosastaan. Niin se aiheuttaa sinne luistiin vielä semmoisen voiman, mikä niinku sitä niin, niin. epäedulliseen kulmaan. Se aiheuttaa kaikkea niinku kulumista ja kaikkea muuta. Ja sitten siinä on pitänyt keksiä niinku uusia juttuja. se on, jos minulta kysytään, niin se kaasumenta arskassa on korjausongelmaa, mitä ei ole olemassa mutta mut, joku haluaa sen kaasun mennä niin tosi palaavasti. Joo. Okay. Joo. Ja, ja sitten sitä on peksattu. Jo. Ja... Joo. Eli nyt Riihimäellä ollaan hereillä, niin tota, tosta. <laughs> mä, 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 luulen, että se on meiltä vaatimus. Ja tässä okay. taas voi olla se, niin kuin mm, sanoin se disclaimerin mm, mm. alussa, että voi olla, että he tietää jotain, mitä minä en tiedä. Mut, ja, mutta tämä on niin urheiluampujen näkökulma, että mä Joo. en, aseisiin niin en laita kaasumentään. Joo. All right. Se on lyhyesti ja ytimekkäästi. No, en olisi tosi Itse paremmin. En olisi itse pystynyt paremmin. Ei, ihan samaa kyllä tässä. Kattokaa se video. Hei, mä kysyn vielä nopeasti, tuota, kun oltiin lisäkilkkeiden äärellä tuossa, niin, niin eikös äänenvaimentimet tee tuota, jonkinlaista jälleen kerran sarjassamme oli aikoinaan leffoissa ja ja soffiukoilla ja, ja sitten ne on pikkuhiljaa alkanut valumaan niinku joukoille, ainakin Jenkkilässä päin ja Ukrainassakin näkynyt, niin tuota, tuleeko meillekin jossain vaiheessa? Mikä tämä siis, avainlogiikka siinä on? Kun mehän, mehän puhuttiin tuosta siitä uud, uudistamisprojektista, eli tämä vanhalla rouvalla uudet meikit tyyppinen, niin siinä modi kolmoseen konfiguraation kuuluu äänevaimeni. Ja, ju, ja, modi kakkosessakin... Just tarkesti ruotuväistä ennen tänne lähtöä. Ja modi kakkosessakin Tuossa 6.2. RKssa, niin siinä on semmoinen suujarru, mihin saa pikakiinikkeellä äänevaimentimen. Että et ne, ne on jo tulleet niin. meille. Okay. Ja, ja tota, niissä kuvissa, mitä on niistä Sakon Araskoista nähnyt, siis ne, ne sotilasmallit, ei tämä MPK-malli, niin niissäkin on ollut semmoiset liekinsamuttimet, missä on se äänevaimentimen pikakiinnike että mä, mä luulen, että joku määrä ostetaan. Ja, ja miksi? Mik, miksi joku haluaisi käyttää äänenvaimeintä niin kuin rehellisillä mielillä liikkeellä oleva <laughs> ihminen? niin, niin tämmöisiä asioita, mitä tulee mieleen, niin etenkin Keski-Euroopassa on paljon ampumaratoja lähellä asutusta, että siellä on niin aitoja meluongelmia. Ne pystyy sille kiertämään ihan pikkusen sitä. Mm. Tämmöinen niin tosi, tosi rauha syy, mutta se on ihan oikea syy. Että et sille häiritä ihmisiä niin paljon, kun ammutaan vaimentimen kanssa. Ja, ja sitten tota, metsästäjät tietää, että metsästysaseessa äänenvaimen, niin, niin se vähän tästä kuuluvaurion riskiä. Eikä, eikä tarvitse vielä niin kuulokkeiden kanssa. Ja tämä jossain määrin pätee tietysti sotilastoimintaan. Ja sitten semmoisia muita, muita syitä, miksi etenkin niin lyhytpiippuisissa aseissa siinä on järkeä, niin, niin tota se, Öö, suupaine aseen sivuille on tosi iso. Että jos sun pitää tämmöisessä ake ake hat jutuissa jostain syystä ampua silleen, että et sulla on vaikka oman partion jäsen heti siinä piipulinen sivulla jossain niin puolen metrin päässä, niin jos sulla on vaimeninta, niin sillä lähtee paikat irti hampaista, kun alat somottamaan, koska se suupaine on niin valtava siihen viereen. Mutta sillä vaimentimella, pienelläkin vaimentimella saadaan niinku tämä ongelma ratkottua. Ja sitten sitten mä sanoisin, että vasta viimeisenä tulee näin, mitä heti ekana yhdistetään, että kukaan ei sitten kuule, että mistä se ammut. Et, et ehkä näinkin, mutta se, minun mielestä se ei ole se ensisijainen syy käyttää vaimenninta, se, se niin kuin paikan hämääminen. Koska sitten kun oikeasti ruvetaan ampumaan, niin kyllä sille niin möykkä kuuluu. Niin, ja mä pohdiskelin sitä, että se, se möykkä on aika pelottava. Mm. Niin et, et, joskus olen ollut, siis tämä on aivan surkea esimerkki, mutta joskus olen ollut va vaunulla niin sillä tavalla, että, että takaa vasemmalla on ollut vaunu, josta on itka ampunut, niin ei ne ja jarruraidat on vieläkin niissä intinboksereissa. Että tuota, ei sillä, että siihen olisi mitään systeemiä välttämättä tarjolla, mutta siis, että, mm. että sekin niin kuin, mutta tai niin. valintoja, valintoja. Niin, mm. tietyissä tilanteissa. Niin. Joo. Just niin. No hei, miten tota, Miten puolustusvoimat ihan niin kuin laitoksena ja meidän niin kuin reserviläisarmeijan kehityksen näkökulmasta, niin miten me tullaan pärjäämään näin hemmetiison muutoksen kanssa, että meidän käytännössä niin kenttäarmeijan pääaset tulee muuttumaan? Niin, mitä sen lisäksi, että, että tosiaan niin kuin tämä, minkä mainitsit tuossa aikaisemmin, että luisti, luisti jää taakse, kun lipas loppuu ja, ja, sen saa vapautettua sinne eteen, niin varmaan ihan pari, pari kuulaa tuossa tulee tulevina vuosina, niin lentää sinne johonkin mäntykankaalle, kun ne liikkuvat, vedetään sitten kuitenkin taakse sen jälkeen, mm. kun se lipas on kiinnitetty ja luisti on liikkunut takaisin eteen. Niin tämän lisäksi, niin minkäs, minkäslaisia haasteita? No mietin, miten paljon niitä kuulia on lentänyt sinne kankaalle, kun vaihdettiin sotilaskiväärit rynnäkkäkyvääräihin 60-luvulta Joka lähti, toinen. Mitä, ollenkaan. Että jos mä ollaan siitä selvittynyt, niin eiköhän me selvitä tuommoisestakin vaiheesta. Ja me, me tuossa aluetoimistossa tehtiin silloin pari vuotta sitten semmoinen ihmiskoe, että kun oli muutenkin ampumaratapäivänä vuosittaiset kenttäkelpoisuusammunat, niin otettiin sieltä semmoinen, tota, nyt pitää muistella, että mikä se kaveri ikä oli, että me niin kuin pahasti minä mutta noin 50 kantturoilla oleva opisto-upseeri. Varttuneempi. Varttuneempi opisto-upseeri ja tuotiin sinne radalle ja sitten oltiin ripoteltu maahan, että on tota arska ja. ja lipas ja irtopatrunoita, että ammu viisi laukausta taulua. Ei, ei anneta mitään ohjeita, pysäytetään, jos näyttää niinku vaaralliselta. Ja sitten sille okei, okay. se vaan niinku, takaa ne paukut lippaiseen, ja lipasta. ja tosta menee sisään ja mm, tästä tämä varmaan ladataan ja joo, eiköhän alata vaan ampua. Ja, ja nollakoulutuksella. Ja si, silloin niinku... Mä vakuutin itselleni, että kyllä me selvitään tästä. Ja, ja, ja siis nuoret miehet ja naiset, ja nehän oppii just se, mitä niille koulutetaan, sinne, ei niin kuin mitään hätää. Voi jotain pieniä niin kuin kompurointeja tulla siellä jossain vaiheessa meillä kuhaetaan, että, että miten nämä nyt parhaiten toimii vaikka näissä meidän olosuhteissa. Koska ihan kaikki ne, mitä jenkit tekee, niin se ei välttämättä yksi sovellu meille. Mutta mä uskon, että niistä selvitään ja me jos niitä tulee niin kuin laajasti käyttöön sitten sille syvälle reserville, niin he saahan kyllä päivitetty MP-konkursseilla ja kertauksissa käyttää uusia asejärjestelmiä. En, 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 pelkää tätä. Kuka vaihtaa PowerPointtiin kaikki kuvat? <tosikko> ne pitäisi <tosikko> vaihtaa ensin 16 <tosikko> kuvasuhteeseen. <tosikko> niin ja toki tuota kaikki jenkkileffathan toimii hyvinä mikroelokuvia niin Joo, ja on äärimmäisen hyvä, hyvä, pointti ylipäänsä just se, että eihän meillä niin tämän uuden, uuden niin kuin, uusien saapumiseiden kanssa niin eihän se on ongelma eikä mikään. Että siellä nyt kuitenkin valtaosa on sellaista porukkaa, että ei ne ole, niin olisi se järjestelmä mikä tahansa, niin ei ne ole ampunut aikaisemmin laukaustakaan. Että jos niillä on toi RK saatu koulutettu, niin ei se nyt loppupeleissä niin paljon monimutkaisempi laite ole toi AR että meidän reserviläisarmeja nyt siihen kaatui. Että Ehkä just se, että nämä vanhemmat saapumiserät, jotka on Kaavoihin kangistunut ja lihasmuistista tulee tietyt temput, niin siinä täytyy hetken aikaa herätellä, mutta onneksi se kuitenkin niinku edelleen ampuu, ampuu, sinne suuntaan, mihin tähdätään. Ja, ja tota, Liipasinkin on suurin piirtein samalla paikalla, niin eiköhän tuo nyt ole ihan tehtävissä. Se pitää sanoa tuosta vielä, kun mietit sitä koulutuksen syvällisiä metodeja, että ihan mitä vaan jenkkileffaan ei voi laittaa niin koulutusmateriaaliksi. jos me päätetään, että joo, aloitetaan taas koulutus, katsotaan tuo Tears of the Sun. Sitten niin aamulla töihin ja joka hetkellä väärin. Okei, tämä oli huono. Koska Bruceillähän on sinne koko leffa aimpointti väärinpäin. <hö> Hei, ehkä se tiesi jotain, mitä me ei tiedetä. <hah> totta, totta. En muuten tiedä, että täytyy katsoa no. tänään. Joo, mäkin itse asiassa täytyy se katsoa. On siinä, se on siinä DVDn kannessakin vielä. <hah> <Ai. hö> no, <hö> oh. Siinä on kyllä semmoinen somottamisen meininki, että ihan hirveän montaa tähdättyä laukausta se ei välttämättä siinä koko leffan aikana mm. muutenkaan ampunut. <höntikä> no tietysti. Mä ajattelin Black Hawk Downia ja <höntikä> muita mm. legendoja. Hiittiä. Hiittiä kyllä. Loistavaa. Ehlinen.